Tämmöistä pöytiritilää, joka sitten erottaa sen ja sitten me laitetaan matto päälle ja tuolla me kiristetään. Täällä on tiivisten välisestä, se on täysin tiivis sitten. Tuohon vielä muuttaisi päälle ja tässä telineessä. Kun näette, niin se lähtee tuosta pienelläkin veivauksella jo aika huimaan vauhtiin. Sitten laitetaan nämä erotusosat. Tuosta tulee kuorittu maito tänne puskaan, jos tämä nyt menee järjestys. Ja tänne kevyempi yläosaan, eli kermatus tähän. Sitten tuohon laitetaan kansi päälle. Ja sitten täällä on vielä tämmöinen uimuri, joka tavallaan estää sen, ettei sinne mene liian paljon maitoa, että se lähtee yli menee. Tää on se varsinainen säiliö sitten ja tässä. Näin, se on kohtu sitten ja seuraavaksi kaadetaan maitoa tuolla. Näitä sekaanmuretaan kokoja identiteettiä ja eri kokoisia. Kokoisia olemme tavoittaa ihmisiä. Paljonko oli asteita?
Mutta iloinen hurina jo kuuluu, etteiköhän se siellä pyöri tietysti. Täällä oli sitten kodeissa, niin monesti lapset joutui tähän hommaan ja tuli hirveän tarkkaa kuitenkin, että sitä ei saanut liian hitaasti eikä liian kovaa pyörittää tuolta, vaan se piti todella oppia, että toki nopeus mikä siinä on. Tämähän on merkitty 60 kierrosta minuutissa, eli sekunnin välein, että pitäisi aika helppo olla. Yleensä niissä oli kuula sitten, joka kolahteli sekunnin välein, kun sitä pyöritti tarpeeksi nopeeta. Eli nyt kun se pyörii sopivasti, niin avataan tämä. Anna, että päästetään maitoa. Anna auki ja sieltä tämä lähti sitten. Sitten eli tuota tulee vuoden kolmissa. Ja kolmissa sitten eli tuota hommallakin käytiin. Eli tässä sitten kimputellaan tätä niin kauan, että saadaan ajettua. Ja tässä nyt tulee tuolta tosiaan se rasvaton osuus. Sitä tulee tässä noin 2/3 tästä ja 1/3 on tätä kermaista. Eli se rasvaprosentti on varmaan jotain, olisiko 30-40% luokkaa. Rasvaprosentti siis noin 30-40% luokkaa ja sitä nyt 1/3 tuosta lähtövaihdosta ja sitten 2/3 tulee tuota rasvatonta maitoa. Varsinkin jos talous on 10 litroja maitoa, niin kyllä siihen menee ehkä pari tuntia tämän reivaamiseen. Ja sitten kun 60-luvulla jo tämä separointi on maito mietin semmoisena kompeerin. Separointi ja kirnuaminen voiteko, tämä paljon tehtiin ja voi myytiin torilla kaupungissa. Täällä on sitten siinäkin sisällä, joka tavallaan sekoittaa sitä sitten. Eli se sekoitusprosessi on semmoinen, että kun ne pienet rasvapallot on siellä tiimänsä, tämä sekoitus menee tavallaan muokkaan niin, että ne kasautuu isommiksi ja isommiksi palloiksi. Eli tässä kirnuamisessakin me nähdään, että tietyissä vaiheissa, kun katsotaan sinne, niin siellä näkyy ihan semmoisia pieniä voipalteluita, mandariinin kokoisia. Sitten vähän jatketaan, ne on riisiryynin kokoisia, sitten ne rupeaa olemaan rusinan kokoisia ja lopuksi siellä on sitten semmoisia kananmunan kokoisia voipönttiä, jotka voidaan poimia sieltä pois. Ja tässä käytetään, viime ei välttämättä tarvitse olla kovaa lämmintä tai oikeastaan ei ole hyväkään, koska silloin se voi on liian pehmeää. Jos on vähän kylmempää, niin silloin se voi on tavallaan kovempaa, että on helpompi nostella pois sieltä. Tosin siinä sitten tulee, että se ei kovan isoiksi työnteiksi muodostu sinne, että se riippuu vähän miten haluaa sitä tehdä. Mä nyt en tiedä, meillä on varmaan vähän viiveeltä toi hapatettu kerma, eli katsotaan mikä näköistä siitä tulee. Eikö se ole oikea viilin tuoksu? Tässä tällä niin kuistellaan vanhoja ja Pallot syynyt oli sitä hapatetta niin siihen kermaan suhteessa. No mä oon tähän pistänyt desin verran, että ei sitä paljon tarvita. Yleensä riittää pikkasen laittaa.
Näinhän se on ollut, eli kyllähän monesti silloin niin näitä yleisistä, voi sanoa, että sitaateista yleisistämistarvikkeita ostettiin voilla ja sitkin alta, eli paljon vaatetta ja testiiliä ja muuta sellaista, niin voi oli arvossa arvaamattomassa. Ja sitten kansi päälle. Monesti tosiaan, se oli myöskin itse nimenomaan sitä emännän rahaa, se joka saatiin sillä voilla. Eli suunnalla ei ole niin väliä, kuinka suuntaan. Ja vauhtikin semmoinen sopiva, ei tarvitse kovan nopeeta sitä. Jos sitä ei liian nopeeta pyörittää, niin täältä rupeaa lentelemään sitten pois. Että mikä tahti tuossa semmoinen kiertostaa? Tahti. Jaa, en ole koskaan ajatellut sitä sillä tavalla, että vaan pyöritellään. Oikeastaan sen verran täytyy vauhtia pitää hitaana, ettei täältä välistä lähde nousee sitten se piimä yli. Eli siitä on aina tietää, että on liian nopeeta. Joku tämmöinen vauhti, kun pyöritetään, niin on ihan sopiva. Ja sitten välillä voi vaihtaa suuntaa ja sitten kun kyllästytään, niin se on vähän katsottava, että joku sitä muuta rupeaa olemaan. Yleensä sitä eka katsomisella on, että täytyy veivata aika kauan. Mutta niin kuin näette, että hyvin helppo homma, että tämä on kuvaksi, jos on hyvä asia tänne. Etteivät ole lupaa, että on hirnoa pyöritellä tai se parantaa.